Siviilipalvelutyöpaikan hankkiminen voi olla todella vaikeaa. Sivareita on paljon ja paikkoja vähän. Tämä video kertoo tästä monesti niin tuskallisesta prosessista, jonka jokainen siviilipalvelusmies joutuu joskus läpi käymään. Saadaksesi työpaikan, sinun täytyy olla oma-aloitteinen ja soittaa useaan eri paikkaan. Monilla ympärilläsi olevissa tovereista ei ole vieläkään siviilipalvelustyöpaikkaa, mutta sinnikkyys vie lopulta aina voittoon. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Valitettavasti ei. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? No ei. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Eipä kyllä. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? No. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Ei. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Juuri nyt ei ole. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Juuri meni. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Hetki. Ei. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Eh. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Niet. Halo! Onks teillä tarjoa sivaripaikkaa? Kuule, eikö sun kansi soittaa jonnekin muuallekin? Tällä viikolla komissaario Glodumbo tutkii 10 liimatehtaaseen palkatun sivarin outoa katoamista. Saako Glodumbo selville poikien kohtalon vai siirtyykö hän käyttämään teippiä? I can't believe you still haven't got yourself a job, Rich. But father, from now on you're no longer my son. Someday you'll understand, father. Oy alko AB ei ota sivareita viininmaistelijoiksi. Leppävaaran lennokkiliimatehdas ei palkkaa sivareita. Hävikki on liian suuri.
Vaikka sivaripaikan hankkiminen olisikin välillä kiven takana, Halo, onks teillä tarjolla sivaripaikkaa? Oi joo. No moi. Halo, onks teillä tarjolla sivaripaikkaa? Oi joo. No moi. Halo, onks teillä tarjolla sivaripaikkaa? Oi joo. No moi. Halo, onks teillä tarjolla sivaripaikkaa? Oi joo. No moi. Halo, onks teillä tarjolla sivaripaikkaa? Oi joo. No moi. Halo. Moi. Olisiko teillä antaa minulle sivaritöitä? Joo, kiva. No mä tuun. Moi. älä silti menetä hermojasi. Ahkeruus palkitaan, joskaan ei ruhtinaallisesti. Hyvää päivää. Onko siviilipalvelus työpaikan etsiminen tuskallista? No siis tää hommahan on sieltä ja syvältä. Sä joudut soittaan ja etsiin ja lopuksi sulta menee hermot ja sun tekis mieli hakaa. Hyvää päivää. Onko siviilipalvelus työpaikan etsiminen tuskallista? Siviilipalvelupaikan etsiminen on hauskaa. Mikä on mielestäsi ollut oikeinta siviilipalveluspaikan etsinnässä? Siviilipalvelupaikan etsiminen on hauskaa. Yritteliäisyys palkitaan ja sinut voidaan kutsua työpaikkahaastatteluun, jossa palvelulaitoksen vastaava tekee sinulle kysymyksiä kartoittaakseen millainen ihminen oikein olet. Mennessäsi haastatteluun kannattaa ulkonäköön kiinnittää huomiota. Piikkiluukki on aina plussaa. Kiristäminen on huono taktiikka. Sari antaa mulle sivaripaikkaa. Mulla on pänttivänkinä sun hoitos, sun vaimosi ja sun poilasi. Kiristämällä ansaittu työsuhde alkaa yleensä huonosti. Älä pelkää haastattelijaa. Älä anna periksi surkeista oikeuksistasi.
älä tee huonoja työsopimuksia. Vaikka oletkin sivari, ei sinua voida nakittaa mihin hommaan tahansa. Jos joudut ydinjätteen käsittelijäksi, kuolemantuomion täytäntöönpanijaksi, tai törmäystestin nukeksi, On sinua huijattu. Valita. Onneksi olkoon. Olet viimeinkin saanut palvelupaikan. Joudut nyt ehkä muuttamaan aivan vieraaseen kaupunkiin. Kauas oman perheesi luolta. Ja mielekkäässä ja mukavassa toimessa vuosi kulukin vallan rattoisasti. Tervetuloa Rautavuori-konsernille sivaritöihin. Uskon, että meistä tulee vielä erinomaiset ystävät. Tämä on työhuoneemme. Nykyaikainen ja kaikki modernit laitteistot sisältävä ergonominen työympäristö. Kahviautomaatteineen, huippumoderneine koneineen, ylipehmeinen laiskanlinnoinen ja rauhoittavine musiikkeineen. Valitettavasti sinä työskentelet tuossa komerassa. Sinun tehtäväsi on huipputärkeä. Koko yhtiömme tulevaisuus riippuu juuri sinusta. Tämä työ vaatii herpaantumattoman tarkkaavaisuutesi 8 tuntia päivässä. Luuletko, että sinussa on tarpeeksi miestä ottamaan tällainen valtava vastuu harteillesi? Ihan miten vaan. Sinun tärkeä tehtäväsi on vartioida tätä tyhjää laatikkoa. Niinpä niin, mutta älä unohda, että tehtyäsi tehtäväsi tunnollisesti ja huolella on yleneminen ja toimialasi laajeneminen ainoastaan ajan kysymys. Ja näin käy myös esimerkkihahmollemme.